meikäläisen lähetyksessä kovastikin kehuma Markus Västilä meillä haastopisteellä. Markus, onnittelut 3 pisteestä. Kiitos, kiitos. Meikäläisen silmää ilahdutti kummasti tuossa pelin aikana. Teikäläisen pallankin esitykset tuolla hyökkäyspäässä kovasti. Tuntui olevan haluja tänään mennä maalia kohde. No joo, kyllä siinä kun alkoi tuota maaleja meille paukkuu, niin itsekin vähän innostui ja sai pari paikkaa tuohon viimeiseen erään, mutta ei tänään mennyt sisään, mutta ensi pelissä sitten. Niin, ja siinä nyt teikäläisen noista nousuista ja tilanteen luomisista, niin siinä nyt varmasti Seppänen jää ainakin yhden jätskin velkaa, kun ei siitä tyhjästä maalista sisään saanut. No joo, kyllä se ilmoitti heti, että aina vaan lavasta lapaan, että syötön kautta, kun ei tuosta riparista saanut laitettua. Näinpä juuri. Keskiviikon peli oli, mitä nyt käytimme tuossa, että hieman semmoinen ohipeli teillä Ketterää vastaan. Ei ehkä ollut pelillisesti sitä parasta KV:ta, mutta tänään homma näytti toimivan ainakin tänne lehtereille niin paljon paremmin. No joo, kyllä. Että oli muutama vaikeampi peli tuossa alla. Ja tänään oltiin tehokkaita 6 maalia. Toisessa erässä meillä oli vähän vaikea hetki siinä. Syötöt ei oikein napsunut lapaa. Kaveri pääsi vähän peliin kiinni, mutta ihan kelpo 60-minuuttinen tänään. Että onneksi saatiin 3 pistettä. Puolustuspäässä ihan hyviä onnistumisia ja jälleen kerran. Siellä on varmasti mukava myös puolustuksessa luutia, kun tietää, että seljän takaa viimeisenä lukkona löytyy sitten eräs Eetu Mäkiniemi, joka jälleen tänäänkin otti aika tärkeitä koppeja. Kyllä se helpottaa. Tietysti Mäkki pelannut huippupelejä tuossa ja antaa saumat joka ilta meidän voittaa. On kyllä huikeassa vireessä kaveri. Näin on myös minunkin mielestäni. Nyt ei muuta kuin Markus kohti loppulämpöjä ja sunnuntai-illan viettoa kotiin. Jatketaan harjoituksia ensi viikolla. Kyllä, ei mitään. Nautitaan hetki. Just näin. Hyvä, kiitos. Kiitos, Markus.